Vuonna suuri rakennutti tänne suuren palatsin. Konnetabli oli ensimmäisen patsas. Moi, mä oon Egon of Russia ja tässä on Hatsinan palatsi Hatsinan kaupungissa. Tosiaankin, tää on upea paikka Pietarista 30 minuuttia suunnilleen etelään. Tää on suosittu monestakin asiasta, mutta erityisesti keisariperheiden asumispaikkana. Siitä todisteena tässä muun muassa valtava Hatsinan palatsi. Jos oot uusi, niin klikkaa subscribe, tykkää ja jaa. Mä teen videoita Venäjästä ja suomalaisesta ja venäläisestä Suomesta mun kanavalle. Tykkää ja kommentoi. Ja nää lähestytään Gatchina palatsiin. No tää Wikipedia. Tää on älytön mesta. Александр III. Вау. Nyt me ollaan yhdessä Hatsinan palatsin pihoista. Ja täältä löytyy itse Aleksanteri III, joka asui täällä. Tää oli hänen kotipalatsinsa Pietarin talvipalatsin sijaan. Ja tää on ihan älyttömän kokoinen ja mahtava palatsi. В Питере как-то нигде нету Александра III, да? Везде Петр I только. Katariina II rakennutti tänne suuren palatsin, jonka suunnittelija Antonio Rinaldi. Tässä on 600 huonetta ja englantilaistyylinen puisto. Keisarinna asui täällä 15 vuotta ja ihastui tähän palatsiin. Keisarinna asui täällä 15 vuotta yhdessä kreivin kanssa, jonka jälkeen keisarinna osti tämän kreiviltä itselleen vuonna 1783 ja lahjoitti tämän sitten pojalleen tulevalle keisarille Paavali ensimmäiselle. Hän sisusti tämän mestan uuteen tyyliin, uusklassiseen tyyliin. Ja nyt avautuukin ihan älytön, valtava palatsi ja hän ja sen aukio. Paavali ensimmäisen kuoleman jälkeen tämä ei ollut suosiossa keisarien asuinpaikkana ennen kuin Aleksanteri III valitsi tämän asuinpaikakseen. Eli Nikolai II vietti lapsuutensa näissä maisemissa täällä Hatsinan kaupungissa. Keisari Paavali ensimmäisen aikaan tämä muutettiin edustus- ja paraatilinnaksi. Ja tämän linnan hulppeus varmaan johtuukin siitä. Tämä on suuren suomalaisen kaupungin torin kokoinen paikka, ellei isompi. Ja tää on vaan piha. Hatsinassa on paljon nähtävää ja koettavaa, mutta Hatsinan palatsi on ehdottomasti numero ykkönen, jos tänne tuut ja kun tuut. Ei. Ikuinen muisto museon työntekijöille tai museoiden työntekijöille, jotka pelasti kulttuuriperintöä toisen maailmansodan aikana. Ja juuri näin se on. Ilman suuriakin uhrauksia meillä ei olisi niin paljon nähtävää esimerkiksi Leningradin alueella, jossa siis tietenkin kaikki mestat, kaikki mahdolliset asiat suojattiin, vietiin turvaa, patsaat, veistokset, taideteokset.
Paavali ensimmäisen patsas vuodelta 1851. Täältä löytyy kassoja, josta voi ostaa lipun sitten tuonne sisätiloihin, joka toimii museona. Me ei mennä kuitenkaan sinne. Nyt tsekataan tätä ympäristöä. Siinä on käynti puistoon, joka on suljettu. Eikä tää nyt näy. Ei vaan. Käynti puistoon on tuolta. Täällä on vaan kaupunki. Täällä on vaan palatsin pääty täällä näin. Täällä on ennen kulkenut varmasti vettäkin myöskin, kanali, joka on nyttemmin kyllä kuivunut. On siellä vielä vähän vettä. Hatsinan kaupungissa. Täällä löytyy nähtävää. Tää on ihan huikea paikka. Kiitos kun olit messissä. Mä oon Igor in Russia. Klikkaa subscribe, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja nähdään seuraavissa jaksoissa. Se on moro!